No niin, moi. Häämessut oli niin kiihkeet, että minä unohdin ottaa sieltä kuvaa. Nyt ollaan jo parkkihallissa lähdössä takaisin Kuopioon. Auto on ihan pikkusen täynnä ja nyt mun pitäisi yrittää löytää tältä kengät, mutta mä vähän pelottaa, että tää romahtaa tää koko homma. Ei, no kyllä mä pääsen. Yes. Messut oli hyvät ja oli ihan mahtava jututtaa porukkaa, ihania ihmisiä, mahtavia tarinoita siellä mahdollisten tulevien työjuttujen takana. Yksikin asiakas kertoi, että oli nähnyt unta siitä, että minkälainen koru pitäisi tulla. Nämä on aina hauskoja, ja jos ne toteutuu, niin niistä tulee aivan mahtavia tarinoita kertoa sitten jälkeenpäin jälkipolville. Mutta mä rupeen kengänvaihtoon ja Facebookista löytyy stilkuvia messuista muutama, että sieltä pääsette vähän kattoo. Mutta sori oikeesti, ei ollut tarkoitus tälleen dissata teitä, mutta unohtui. Aina välillä näin. Olin niin työtouhussa, että ei muistanut enää blogailla. Mutta jatketaan taas ensi viikolla.